Tämä paikka on Studio Dantien paikka, jossa on kaksi varsinaista teemaa. Se on Qigong ja Shiatsu. Qigong on tuhansia vuosia vanhaan traditioon perustuva kokonaisvaltainen keho- ja mielen harjoitusmuoto. Kuitenkin Qigong lyhyesti käännettynä tarkoittaa energiaharjoitusta, sisäisen voiman kultivointia, kasvattamista ja harjoittamista. Voisi ehkä sanoa, että Qigong alkaa rentoutumisesta. Ensin rentoutetaan mieli, rentoutetaan hengitys, rentoutetaan keho, liikkeet, paikallaan pysyvät liikkeet, liikesarjat. Me pyritään tekemään sellaisella tavalla, että asennon, hengityksen ja mielen yhteys saavutetaan. Sitä kautta sellainen uudenlainen toisen tasoinen tietoisuuden tila, joka myös rentouttaa mieltä. Mä oon itse kiinnostunut hyvinvoinnista joskus vuonna 2002 ja 2007 mä perustin mun hierontayrityksen Turkuun. 2010 mä rantauduin tänne Arabiaan ja perustin hierontahuone. Ja asiakkaiden kanssa kun puhuttu niin paljon niistä hyvinvointiasioista, miten huolta kehoa ja miten pidä itse stressittömänä ja rentona, niin sitä kautta sitten tulee ajatus, että olisi kiva, että olisi paikka, missä kaikkea tämä voi harjoitella käytännössäkin. Studio Dantienissa tehdään Seita-shiatsu-hoitoja ja pidetään myös erilaisia shiatsuun pohjautuvia koulutuksia. Sana shiatsu on suhteellisen uusi. Se on otettu käyttöön 1900-luvun alkupuolella ja se tarkoittaa suoraan suomennettuna sormi ja painaa, eli sormella painamista. Shiatsu pohjautuu traditionaalisiin japanilaisiin kansanparantamissysteemeihin ja myöskin kiinalaiseen hoitotieteeseen, jonka historia sinänsä on tuhansia vuosia vanha. Studio Dantienin Seitai Shiatsu pohjautuu mestari Kato Kiyoshin Katoshiki Seitai Undo-menetelmään, jonka juuret voisi vetää yli 3500 vuotta vanhaan ammoo-käsittelyyn. Itse opin shiatsua Kato Kiyoshin mestarilta itseltään. Menin töihin hänen klinikkaansa Osakassa Japanissa vuonna 1984 ja siitä lähtien vuosikaupalla olin sitten hänen oppilaanaan töissä klinikalla. Olin perustamassa klinikkaa Havaille ja nyt sitten joitakin vuosia pidetty klinikkaa täällä Suomessa ja tällä hetkellä Studio Dantienissa meillä toimii myöskin Katoshiki Seitai Undo koulu. Kuka on kiinnostunut aiheesta? Onko se Qigong, onko se terveysliikunta, onko se shiatsu, kehonhoito. Jos joku on kiinnostunut tästä aiheesta satulla, ei ole yhtä väliä, mikä tausta, mitä osa tai ei osa, mikä ikäinen, mikä kuntoinen, ei ole yhtä väliä. Kaikki, se kiinnostus, se on kaiken tärkein asia. Se on tavalliselle ihmiselle, niin kuin minäkin, tarkoitettu paikka.